Mutta onneksi tuossa Dungeon Siege 2. se on pikkusen paremmin tehty ja sinne saa valittua ihan noita automaattisia spellejä pari, jotka ne hahmot kästäilee. Vaikka jos ei ole edes maagi, niin se kästää sen automaattisesti tilanteen vaatiessa. Tosin eipä siellä paljon semmoisia spellejä mitä melee tai jousiampujat tarvis käyttää, että se on enemmänkin maagia hommaa sitten. Mut no, osa tästä ykkösversiossa on pikkusen parempaa kuin kakkosessa ja helpommin toimivaa, mut suuri osa kakkosessa on kyllä huomattavasti paremmin sitten. Mutta mitä voi odottaa ensimmäiset versiot peliltä? Ihan hauska peli tää on. Ja vapautetaan raukat, kun joutunut vankilaan. Ja näistä kiitetään. Pelastaja. Kiittämättömyys on maailman palkka. Mutta se on sitten myöhemmän ajan murhe, että miten se kakkososa sitten toimii. Nyt pelataan ainakin nää ensin läpi ja keskitytään sitten kakkososaan, kun sen aika tulee. Muistaakseni täällä oli. Kyllä. Vähän paremmin piilotettu salaisuus, mut silti aika läpinäkyvä tuo patsas, että sieltä löytyy salainen alue. Ei mikään erityisen iso alue tai mitään, mutta Pixiehäs given you a gift of mana. Kiitos, en kyllä hirveesti tarvinnut sitä, mutta ei se mitään. Gargoyleita. Ei mitenkään erityisen vaarallisia vihollisia niinku. Ei oikeastaan mikään muukaan tässä ihan alkuvaiheessa, mutta experienceä kuitenkin. Tää on jännä, että mä oon ihan varma, että täällä luolassa on joku isompikin salaisuus, mutta ei voi mitään, ei täällä kauhea iso luola kuitenkaan on. Tää vaan vaikuttaa jotenkin kahden pienelle, kun jos mä otan toin, niin sieltä tulee ensimmäiset luurankosoturit vastaan. Olipas se kiva yllätys. Auttoi mua ihan hirveesti. No, experience. Mut tää oikeesti tää huone huutaa sitä, että täällä on joku isompikin salaisuus. No, kai toi staffi sitten on se ainoa. Toi tuntuu tippuva aina tää staffi. Ja se vaatis intelligenssiä. Mitä mulla ei oo ja ei toi bonuskaan mikään ihan järinpäätä huimaava, mutta varmaan auttais tässä vaiheessa peliä. Kun manakostit ei vielä hirveen kovia näissä spelleissä oo. Mut se on ensimmäinen harvinaisempi itemi. Mikäs siinä? Jaha. Ja sitten noista automaattisista spelleistä, että tässä pelissä, jos sä haluat noita buffeja kästellä, niin se pitää aina se buffi valita erikseen sieltä, vaikka hahmoa ei sinänsä tarvi valita, että se kästää kyllä sen automaattisesti, jos joltain on buffi loppunut. Mutta se kuitenkin pitää itse valita ja Dungeon Siege 2. se on paljon kätevämpää, kun sä pystyt ihan vaan määrittämään sinne automaattiseen kästiin jonkun buffispellin. Itse ainakin tykkään paljon enemmän siitä, että ei tarvi miettiä, että milloin se buffi loppuu ja milloin ei. Milloin se on vielä voimassa. No. Kyllähän tää ihan pelattavissa on ja niinku sanoin, niin ei tää nyt niin vaikea peli loppujen lopuksi oo, että vaatis semmosia suurempia taiteiluita. Tästä on healing ja ihan hyvin tuntuu toimivan tääkin systeemi, että vaihtaa se aina siksi aika kun tarvii tota. Mä nyt varmaan heitä siihen jo toiseen, että saa Resurrectionin tarvittaessa. En ole nyt ihan varma, että mitä toi Forcecasti tarkoittaa sit, mutta siellä oli semmonenkin hotkey, että sä pystyt
pakottamaan hahmon kästämään spelli, mutta... Katsotaan sitä sitten enemmän, kun saadaan enemmän partyjäseniä mukaan. Jaha, nyt päästään vihdoinkin kryptille asti. Tuolla... hautausmaan takana muistaakseni ei mitään sen kummallisempaa ole, mutta... Käydään kuitenkin vilkaisemassa. Noi, siellä on edes bossimonsteri. No niin, vihdoinkin saatiin taas kuva takas. Ja huomasin tossa, että noi toisenlaiset pikset samalla palauttaa healthia, ja ne siniset pikset yllättäen palauttaa sitä manaa, niin... Ihan järkeen käyvä. Jostain syystä ne ei suostunut sitä tekemään silloin, kun mä... kokeilin tossa hetki sitten tätä. Ja nyt rupesi jo Frapsi ilmeisesti valittamaan, että... rupee aika loppumaan kesken. No, vielä tässä pitäisi olla pari minuuttia ihan hyvin mahtua nauhoituksia, vaikka toi Frapsi tuppaa hyvin isoiksi tekemään noista tiedostoista, kun se on se raaka formattia. Se yleensä sitten vie sitä tilaa paljon enemmän. Tosi editointivaraakin olisi varmasti enemmän, mutta eipä siellä nyt niin hirveästi ole tarvetta, kun... ei hirveästi tule editoitua näitä videoita muutenkaan. Ja sitten täältä löytyy fountaineita, lähteitä ja palauttaa healthin ja manan takaisin, niin kuin varmaan moni jo arvaski. Ja astetta enemmän gargoleita. Opla, no niin, sieltä tuli ensimmäinen kuolema. No. Otan tosta autosave, se ei kauhean kaukana onneksi oo. Sen sit saa, kun menee ilma. Aha. Ja grafiikkaerori. Sen sit saa, kun menee soitille sota. Ja mulla on jostain syystä huomattavasti huonommat arvonit kuin mitä silloin, kun vielä hetki sitten kokeilin. Paljon tossa 72. Mut se on vähän... Joo, se on... Jaa, siinä on parempi toi keskiarvo. Mä tykkään yleensä siitä, että aset lyö just sen jämptin määrän joka kerta. Paljon helpompi käyttää sellaisia. Onhan se joskus hauskaa, kun... No, tässä pelissä nyt ei näy siinä silleen samalla tavalla tota... damage, että paljon sä teet, mutta... Semmoisissa peleissä, missä se damage on näkyvissä, se onhan se aina kivaa, jos tulee semmoisia oikein isoja iskuja, mutta... No, koitais nyt lyödä niitä. Kiitos. Eipä nää kauhean kauan kestä, paljon kestä, mutta isoissa joukoissa aina tekevät parempaa vahinkoa. Kelpaisi nyt kyllä vähän paremmat armorit. Eikä vielä minkäännäköistä vendoriakaan tullut vastaan, niin... Hetkinen, miksi toi on nyt kadonnut? Niin. Ah, se katosi varmaan siinä, kun mä latasin uusiksi peli. Sulla ihan pysyvästikin tuolla. No, tapas nyt se. Kyllä nyt varsinkin kun mä käytän tota yhden käden asetta, niin kelpas se, että saisi jonkun shieldin tai jonkun. Näyttäisinkin enemmän tankilta, mutta ei voi mitään. Varsinkin kun mä tiedän, että tossa kohta tulee vähän vahvempia vihollisia vastaan. Että, joo, tää ei ollut hyvä idea. No. No, sieltä tuli onneksi leveli. Mennään tänne turva. Pystytään nopeasti klikkaamaan tossa toi. Jos se haluis vaikka tehdäkin se.
Olisiko toi... No, käytetään sitten potion. Siinäkin menee tässä pelissä oma aikansa, kun se juo sen potionin, niin... Ihan hyvä systeemi. Tuo sopii vaikeusasteen tähän peliin mukaan. No, parikymmentä minuuttia, eikä katsotaan, jos saatais vaikka tää krypti pelattua ja... Sitten tutkitaan lähemmin, että miten on nauhoittelut onnistunut.